Moi, mä oon Taavi ja mä oon addikti. Mun elämä oli tosi hankalassa tilanteessa. Mä olin 15 vuotta ainakin ollut mun addiktioiden vankina, voi sanoa niin. Ja mä olin elin tosi eristäytynyttä ja yksinäistä ja ahdistuneen ihmisen elämää. Olin periaatteessa sisällä 365 päivää vuodesta. Mä olin kesät ja talvet sisällä asunnossa. Mä olin niin kuin mykkä, puhumaton, ahdistunut ihminen 15 vuotta suunnilleen. Olin Nokialla mun päihdeterapeutin luona ja mä mietin ehdottaa hänelle, että lähtisin taas mielisairaalan hoitojaksolle. Ja hän ehdotti mulle, että jos lähtisitkin tämmöiseen Minnasta hoitoon, kohtaamaan niitä sun ongelmia, riippuvuuksia, addiktioita. Tulin Maivitaan silloin maaliskuun alussa ja se hoito toimi mulle niin hyvin mun mielestä, kun se ehkä voi toimia. Toimi niin kuin aivan täydellisesti. Ihan ensimmäisestä päivästä alkaen niin mun vointi lähti niin kuin paranee ja asiat lähti mulle, niin kuin ymmärrys lähti selkeytyä riippuvuuksista ja mun ongelmista ja että miten niistä voi niin kuin päästä ehkä eteenpäin. Noin 2 viikkoa mä olin ollut hoidossa, kun mulla tuli semmoinen ihmeellinen ajatus, että mun elämä voi vielä niin kuin järjestyä ja mun elämä voi vielä olla semmoista elämisen arvosta. No mun elämä on nyt niin erilaista, että mä oon joskus kuvannut sitä, että se ero on niin kuin yö ja päivä, mutta se on huono vertaus, koska se on niin paljon isompi se ero. Että en mä voinut kuvitellakaan, että tämmöistä voi elämä olla. Mä en ole ikinä elänyt niin onnellista elämää, että mä elän nyt. Mulla on yhteys omaa itseeni ja tunteisiin ja mä tunnen ja koin ja mä pystyn olemaan vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa, juttelemaan niiden kanssa ja siis miten sitä voisi kuvatakaan. Se on niin erilaista kuin silloin. Nyt mä istun täällä Espanjassa Välimeren rannalla ja nautin elämästä aivan täysin siemauksin ja mulla on mahdollisuus lähteä tulla tämmöisiin paikkoihin ja kokea tätä ihan toisenlaista uskomatonta elämää. Niin kuin siellä sanottiin ihan ensimmäisenä päivinä, että kun te lähditte täältä, niin teidän elämä on niin kuin laadukasta, hyvää elämää. Ja mä en käsittänyt, mitä se tarkoitti, mutta sitten 2 viikon kohdalla mä aloin niin kuin ymmärtää, mitä se voi tarkoittaa. Lähes viikonloppuna mulla ei ketään tullut paikan päälle, mutta mä sain hyviä kirjeitä, muistaakseni 4 kappaletta. Ja tärkeimmät oli lasteni äidiltä ja mun vanhimmalta pojalta, jotka oli todella hyviä ja se oli avaava ja tärkeä osa se lähes viikonloppu mulle. Mulla on 3 poikaa ja mulla on kaikkiin niihin erittäin hyvät suhteet ja hyvät välit tänä päivänä ja ne on todella mielissään siitä, että mun elämä on muuttunut. Ja mä oon todella tyytyväinen ja kiitollinen siitä, että mä pääsin tommoseen hoitoon, Minnastaan hoitoon, missä mun elämä niin kuin muuttui täysin ja nyt mä hoidan itteeni 12 askeleen ryhmissä, erilaisissa 12 askeleen yhteisöissä päivittäin. Kun mun poika tuli hakemaan mut sieltä hoidosta, me lähdettiin autolla ajamaan sieltä. Mä muistan, kun mä katsoin ikkunasta ja ihmettelin, että minkälaista on, kun ei ahdista eikä masena. Että se oli niin kummallinen tunne ja sitten mä panin mun lempimusiikkia autostereosta päälle, Perunateatteria, Pauli Hanhiniemeä ja mä kuuntelin, että miten tää musiikki voi kuulostaa niin hyvältä. Ne oli aivan kummallisia hetkiä. Ja se on jatkunut niin kuin joka päivä. Mä sanonkin nykyisin, että joka päivä aamulla kun mä herään, niin mä sanon itselleni, että joka päivä, että tää on mun elämäni paras päivä. Se toistuu aina joka päivä. Se on tärkeä pinssi, mä sain sen sieltä hoitopaikasta läksiäislahjaksi oli pinssitys ja tää on mun toipumisrotsissa Liverpool-ferkkarissa kunniapaikalla tässä rinnuksessa. Muistuttamassa, että vaan 24 tuntia kerrallaan tarvii huolehtia asioista. Kaikki hoituu sitten sitä myöten hyvin.